Mikä kaitsukunta tänään? Eläimiä. Hyvä. Juhanilla ei ole mitään jakaa. Hyvä fiilis. Mikä teillä on päivä progissa? Meillä on tää keitsi ja lähdetään kattoo lapsiin. Keskiviikko lähdetään Shanghai, Hong Kong, Macau ja Speed Tools. Katsotaan mitä käy. Ja teipattiin viimeksi sillä perinteisellä mallilla, että laitettiin ranneja. I was replacing you. Thank you. So, hey. Hey. How are you? Sulla on tosiaan katsotaan perse kasvanut. Se on hyvä. Vika. Niin, nyt teetätetty liikaa laskuja. Mun muilla on oikein, älykää, mä oon sen katsottuna. Se vaan on aamussa. No ainakin mä tiedän sitä. Niin taamatseessa saa käyttää kiinni. Päähän vaan. Vittu ei kyllä ollut voittanut. Hakattelun. En tiedä, vaan jos on niinku tappioita niin paremmin niin nyt se tekee. No näitä jos itellään kyllä. Mulla kertaa tappioista tulee ihan hyvä. Joo. Varsinkin jos niinku pystyy. Ei mut silleen niinku, et ei oo ollut niin paska fiiliskin joskus. Kun voittu. Eipä sit aina voi itteensä syystä. Tää välin miettii, että toinen ehkä antanut tehdä sun niitä suomia juttuja niin hyvin, et sen takia saisit näyttämään huonolta. Vähän eri juttu. Vetää niitä polvia, pädeitä ja kaverit. Kerrankin Fight Sportin herrat kamera toisella puolella. Miten se meni? Niin. Jenki tänkytä kyytikätään. Sen verran näkee vaivaa, että opettelee perusvoimaa, niin varmaan annettavaa. Joo. Musan suhteen. Mennäänkö? Noilleen kalpa haastattelu nyt, että tuonne pitkä. Ei Kaitsu antaa mennä. Ei Kaitsu prässii. Just noin. Sit lähet Kaitsu kääntämään. Lähet kääntämään. Näin just. Käännä vaan rauhas Kaitsu, käännä vaan. No just, Juhan. Nappaa kimura kiinni. Nätti. Oi! Kaitsu, siinä on hyvä olla. Pidä paino alhaalla. Anna nyrkkiä. Hyvä on. Muista kainalo. Tuolla on, kävele eteenpäin Kaitsu. Kävele eteenpäin. Jalat kontrollissa. Prässää koko ajan prässi lantiolla. Katso silmiin, kato mitä tapahtuu, sä näet. Hyvä. Hyvä Juhan. Switchi sieltä jos tulee. Hieno on. Nätti. Yes! Rauhoita ja lyö. Älä päästä kainaloon. Uusiksi. Oikein hyvä Juhan. Ja kääntää. Polveen ja kääntää. Varo kyynärpäitä. Noin! Just noin Juhan. Action.
Minuutti jäljellä Kaitsu, elä töitä lisää. Liikettä ja lähet lyönneen prässä. Noin! Just noin! Hyvä! Hyvä on Kaitsu, juuri tota lisää.